Tervetuloa Saskin kuudensille solidaarisuuspäiville toista kertaa tänne Hämeenlinnan Verkatehtaalle. Tänä vuonna solidaarisuuspäivien teemaksi on valittu maailman nuoret ja kunnon työ, decent work. Teema on valittu, koska työ ja toimeentulo ja työehdot kehitysmaissa on Saskin toiminnan ydinkysymyksiä ollut sitä koko 27-vuotisen historian ajan. Ohjelma vaikuttaa erittäin upealta ja odotan mielenkiintoista ja aktiivista keskustelua ja uutta voimaa tähän omaan työhön Tehyssä. Ja olin sitten joskus Lagosissa käymässä ja Lagosin nettikahviloissa istuu nämä nuoret kaverit, jotka lähettää meille niitä kirjeitä. Ja ne on aika taitavia kavereita. Ne osaa käyttää tietokonetta, ne puhuu sujuvaa englanninkieltä, ne osaa tehdä meille semmoisia liikekirjan näköisiä tarjouksia. Jos me niihin haksahdetaan, niin ne osaa lainata sieltä pankinjohtajalta huonetta, ruokatunnia jaksia esiintyä pankinjohtajina hetken tai muuta tämmöistä. Kaverilla on aika monipuoliset lahjat. Ja valitettavasti näitä käytetään nyt rikollisiin tai huonoihin tarkoituksiin. Mutta että olisiko siellä kuitenkin tässä uudessa sukupolvessa ja kaikella tällä kielitaito-osaamisella ja tietoliikenneosaamisella ja muuta aivan uudenlaiseen työhön ja työpaikkoihin mahdollisuuksia, jos me autettaisiin uusien työpaikkojen syntyä myöskin näissä maissa näille uusille sektoreille. Said oli meidän vieraana eilisen päivän ja kyllä se sai ainakin meidän porukan, metallin porukan innostumaan, niin miksei se saa tätäkin porukkaa. This is about the justice, equality, human being. If you are silent, you are quiet, you don't have better life. You cannot change for your young people, for your child, for your next generation. This is our concern. But step by step, I talk to the government, officer and police and Army General of Police. Please, if trade union weakness, it means exploitation for the people. This is your responsibility. When the union also follow responsibility, make better life, you should be thanks to the union, not attack the union. Step by step, army, police, and government understand, but not easy for employer. Mä tykkäsin tosi paljon siitä paneelikeskustelusta. Siinä ihmiset pääsi keskustelemaan asioista, jotka niitä on selkeästi lähellä sydäntä ja pääsi kertomaan sen suurelle yleisölle.